Kerron, että seuraavaksi saadaankin kuulla hallinnon rajojen murtumisesta ja tästä johtamisesta, mitä tämä uusi tilanne ja uudella tilanteella tarkoitan sitä, että enää yhtä siiloa ei nämä asiat mene, vaan ongelmat ovat laajoja ja tarvitsevat uudenlaista otetta. Petri Virtanenhan aloittaa helmikuun alussa. ITLA-säätiön toimitusjohtajana toimii vielä Sitrassa projektinjohtajana, mutta yksi ja sama hieno Petri tulee nyt lavalle. Tervetuloa. Selvä. Kiitoksia. Kuuluu ääni sinne taakse. Joku nostaa käden ylös. Hieno. Kiitoksia aamun puheenvuoroista. Kiitos, että sain tulla paikalle. Ja kiitos sisäänspiikkauksesta. Hienoja puheenvuoroja aamupäivällä. Mä olen itse perusluonteeltani optimisti ja tämmöinen niin kuin positiivisen psykologian marinoima ihminen. Ja siitä huolimatta mulla on kaksi huolenaihetta, mitkä on noussut tämän aamun aikana. Ja ne kiteytyy aika pitkälti tuohon kuvaan, joka on Golden Gate, San Franciscosta pitkä silta. Ja ensimmäinen huoli liittyy siihen, että jos me ajatellaan lapsistrategiaa tai oikeastaan mitä tahansa julkisen politiikan strategiaa 22 vuoden päähän, niin siinä on se kaikkein suurin sudenkuoppa on se, että me ajatellaan sitä tämän päivän lähtökohdista. Ja tämä on semmoinen toive ja ajatus ja haaste, että kun mietitään näin pitkälle menevää strategiaa, niin me ajateltaisiin sitä, että miltä maailma näyttää ehkä noin 20 vuoden päästä. Eli ei lähdettäisi liikkeelle siitä, että me ajatellaan, että mitä ihmiset nyt haluaa, kun ne miettii sitä ajanjaksoa noin pitkälle tulevaisuuteen. Ja se mun huolen aiheen oikeastaan syy ja juuri on se, että jos me pidetään mielessä, mitä tulevaisuuden tutkijat sanoo siitä, miten maailma muuttuu, niin viesti on se, että maailma muuttuu seuraavan noin 20 vuoden aikana enemmän kuin se on muuttunut viimeisen 200 vuoden aikana. Tämä on dramaattinen muutos. Se koskee teknologiaa lähinnä tai siitä ikään kuin johtuvia asioita, mutta se koskee myöskin sitä, että miten ihmiset käyttäytyy, miten tullaan toimeen, millaisia meidän lähiyhteisöt on ja niin edelleen. Se on huolenaihe numero yksi. Ja sitten toinen huolenaihe liittyy tuohon itse asiassa noihin T-Fordeihin, jotka tuossa menee. Jos me kuvitellaan ja ajatellaan, että sillan läpi kulkeminen on iso organisaatiomuutos, niin me tiedetään organisaatiotutkimuksen alueelta, jota on tehty aika paljon viimeisen parin 30 vuoden aikana, että tämmöinen kulttuurinen tai systeeminen muutos, niin ei tapahdu ikävä kyllä näin. Vaan se vie aika pitkän aikaa. Me puhutaan 10 tai 20 vuoden aikajänteestä. Ja se on vähän niin kuin neutronipommi räjähtäisi, että meillä jää rakenteet jäljelle, ihmiset vaihtuu, silti meidän tavat säilyy. Ja tämä on semmoinen niin kuin iso kysymys, jos ja kun me ajatellaan vaikka Lapen jatkoa, niin mitä jää jäljelle, millä edellytyksillä, millä resursseilla, millä idealla. Että tämä muutos vie vaan oman aikansa, ja se on oikeastaan nyt tämän kuvan viesti tässä, nämä kaksi huolenaihetta, ja sitten jos mennään tuohon sitaattiin, maailmassa on ollut tosi fiksuja ihmisiä jo pitkään, ja yksi ehkä aikanaan viisaimmista siinä kontekstissa, missä hän eli, oli Leonardo, joka totesi, että meidän pitää katsoa uudella tavalla maailmaa. Ja tämä on ehkä nyt semmoinen ajatus, tämä pupilin laajentaminen, mikä tässä itse asiassa mun puheenvuorossa on aika lailla oleellinen juttu, eli se liittyy tähän johtamiseen. Ja jos mennään eteenpäin, niin näitä näkökulmia, tai oikeastaan puheenparren tasoja on tässä esityksessä tasan kaksi. Menee aika hyvin tuon Mariannen kanssa nyt yhteen, eli me voidaan puhua yhtäällä lapsipolitiikasta, ja sitä ei pidä sekoittaa semmoisen termin kuin politics, joka on siis enemmän tai vähemmän puoluepolitiikkaa, demokraattista järjestelmää. No tavallaan lapsipolitiikkakin on, mutta se on public policy-näkökulma. Me puhutaan siis siitä, että miten
julkisen politiikan kautta me edistetään lasten, nuorten ja perheiden asemaa Suomessa. Ja sitten tämä toinen näkökulma, joka on vähintään yhtä tärkeä, mikä oli tuossa Mariannellakin, on tämä practice-näkökulma, eli miten käytännöt toimii, miten ammattilaiset auttaa lapsia ja nuoria tilanteessa, jossa vanhemmuuden, tavallaan se, mitä vanhemmuus on, niin se ei riitä. Ja tavallaan miten perheitä autetaan, niin se on sitten se toinen kysymys. Ja mitä dynamiikkaa ja lainalaisuuksia siihen liittyy. Mutta nämä on kaksi eri asiaa, mitkä menee tuommoisessa niin kuin yleisessä keskustelussa aika usein omasta mielestä sekaisin. Tämä mun esitys on enemmän tai vähemmän kaksijakoinen. Se ensimmäinen osa pohtii tätä lapsipolitiikan näkökulmaa siitä, miten julkisen politiikan keinoin oikeastaan lapsiin liittyviä kysymyksiä on yritetty ratkaista. Meillä on isoja kysymyksiä, mitkä meidän täytyy ratkaista ensin siinä ikään kuin meidän rakenteissa tyyliin, vaikka millainen on valtion talousarvio, millainen on JTS, eli julkisen talouden suunnitelma, ja mikä on se muutosidea, mitä me niin kuin tapaillaan. Ja sitten tämä mun toinen osa menee enemmän tai vähemmän siihen practice-puolen johtamiseen, eli mitä uusia tuulia siinä on ikään kuin maailmalla nyt tällä hetkellä liikkeellä. Se mun näkökulma tähän jälkimmäiseen on pitkälti, mä oon Sitrassa ollut 2 vuotta nyt ja me ollaan tehty iso työ siellä. Me ollaan kehitetty tämmöinen ylimmän virkamiesjohdon uudistujakoulutus, jonka läpi muuten kaikki valtion ylimmän virkamiesjohtoon kuuluvat on mennyt pitkissä koulutusohjelmissa nyt viimeisen 2 vuoden aikana. Ja sen perustana on tämmöinen ilmiölähtöinen ajattelu ja oikeastaan tämmöisiä oppeja siitä. Mutta mitä tulee tähän kuvaan, oikeastaan tähän teemaan, mä lähden nyt tätä lapsipolitiikan kysymystä vähän pohtimaan tässä, niin tämä kuva on semmoisesta Jocelyn Bourgonin kirjasta, joka julkaistiin vuosi sitten, joka koittaa hahmottaa vähän uutta tapaa sille, miten näitä, onko tämä pointteri muuten täällä jossain? Eikö se on tuossa? Miten julkisen politiikan kysymyksiä ratkaistu, ja meillä on isoissa reformeissa Suomessa ja oikeastaan OECD-maissakin, niin oikeastaan painopiste on ollut noissa 2 kysymyksessä. Meillä on vasemmalla ollut tämmöinen niin kuin tavallaan hallinnon ja oikeastaan hallituksen, hallituspolitiikan näkökulma. Siellä on asetettu tavoitteita reformeille. Ja sitten toisaalta me ollaan kiinnostuneita siitä, että mitä saadaan aikaan. Mutta Jocelyn, joka on entinen muuten Kanadan pääministeri, valtiosihteeri, nykyään ottavassa professorina, niin hänen pointti on ollut se, että meidän pitäisi katsoa näitä reformeja paljon monialaisemmin. Meidän pitäisi katsoa sitä, että miten ihmiset kokee ne, miten ne näkyy ihmisten arjessa. Mutta sitten meidän pitäisi myöskin katsoa sitä, että mitä on tämä kollektiivinen näkökulma. Voimaantuminen, empowerment, lähiyhteisöjen voimaantuminen ja niin edelleen. Ja tämä on oikeastaan tämän esityksen ainoa, tai oikeastaan toinen kirjamainos. Ja se liittyy siihen, että The New Synthesis, tämän kirjan nimi on, niin sen saa multa vaikka lähdeviitteenä, jos joku sitä kysyy sähköpostilla, niin siinä on hyviä esimerkkejä, miten tämmöisissä niin kuin johtavissa OECD-maissa on reformeja viety läpi. Hänen yksi isommista case-esimerkkeissä on Singaporen vankeenhoitolaitos, missä lähtökohtana oli se, että vankeja on paljon, henkilökunnan vaihtuvuus on aivan jäätävä iso ja sitten on rikollisuutta paljon. Niin uudella toimintatavalla saatiin tilanne muuttumaan aika oleellisesti noin 4-5 vuoden aikana, kun otettiin lähiyhteisöt, perheet ynnä muut mukaan siihen pohdintaan. No, jos mennään eteenpäin, niin missä maailmassa me eletään? Kaikki on varmaan kuullut sana fake news. Niin se osittain liittyy tähän ongelmaan, eli meillä on paljon tietoa tällä hetkellä, mitä me voidaan hyödyntää, mitä me voidaan ammentaa. Mutta meillä on loppujen lopuksi aika vähän tietämystä, että tiedon lisääntyminen on tapahtunut tietämyksen ikään kuin kustannuksella tai vähentymisen kustannuksella. Ja tämä on semmoinen niin kuin, tavallaan, jos me ajatellaan vaikka lapsipolitiikan kysymyksiä, ehkä semmoinen silta tuohon edelliseen huolenaiheeseen, siihen ensimmäiseen, että minkä tiedon varassa me pohditaan lapsi 2040 -strategiaa. Pohditaanko me sitä siitä, että miten yhteiskunta muuttuu vai miten tällä hetkellä muutoksesta ajatellaan.
Ja tämä maailma, mikä meillä on edessä, tämä jos se toinen kirja mainos, koska tämä on oma kirja ja se kirja tulee luettua, kun tämän kuuntelee tämän jutun, niin meidän, jos me ajatellaan hyvinvointipalveluja ja sitä niin kuin julkisen politiikan aluetta, miten johtamista tehdään ja koordinaatio ja niin edelleen, niin se on tämmöinen co-maailma. Meillä on co-creationia, joka on yhteisluomista. Meillä on erilaisia yhteiskokeiluja, joista nämä LAPE-hankkeet on, paikalliset projektit on hyvä esimerkki. Meillä on tämmöistä partnershipia, joka perustuu siihen, kaikki on kuullut varmaan slangisanaa, ekosysteemiajattelu. Että me tehdään niin kuin enemmän yhdessä asioita, tehdään dialogisesti. Meillä on yhteisjohtajuutta, joka aika usein tulee ilmi semmoisella sanalla kuin itseohjautuvuus, että miten ikään kuin luovutaan tämmöisestä hierarkkisesta johtamisajattelusta top-down ja luotetaan siihen, että tiimit toimii. Ja sitten meillä on erilaisia foorumeita. Mariannen esitys oli hyvä esimerkki, lapsifoorumi. Tämän tyyppisiä tubettajafoorumeita, missä niin kuin asioita pohditaan ja luodaan yhteistä tulkintaa. Ja sitten meillä on tämmöinen, niin kuin nämä kaksi viimeistä viittaa siihen, että meillä on myöskin tietämys on tämmöistä yhteistietämystä parhaimmillaan. Ja tähän liittyy myöskin osaaminen tietysti, että osaaminenkin on tämmöistä yhteisosaamista ja jakamista tänä päivänä. Ja tämä on iso kysymys, mitä me ollaan tuossa meidän Sitran ohjelmassa opittu pohtimaan muun muassa sitä, että miten ihminen oppii. Että se oppi ei ole oikeastaan sitä enää, että kaadetaan päähän uutta tietoa, vaan meidän pitää myöskin niin kuin kontekstoida sitä ja pois oppia. Ja sitten toi viimeinen, tämä sensemaking-juttu, niin se on tärkeää sen takia, että meillä on todellakin tämä faktojen maailma on vähän niin ja näin tänä päivänä. Ja tässä kuvassa muuten pointti on se, että molemmat on oikeassa. Toinen näkee 3 laudan päätä, toinen näkee 4. Ja kyse on nyt sit siitä, että kumpi on oikeassa. Ja tämmöinen vanha tapa ajatella, jos me ajatellaan vaikka tulevaa lapsistrategiaa, poliittisten ryhmien näkökulmia siinä, niin me debatoidaan asioista. Me ollaan niin kuin eri mieltä ehkä lähtökohtaisesti. Ja tavallaan sen keskustelun tarkoitus on se, että kumpi voittaa. Ja tämä on kyllä vähän last season juttua, että oikeastaan se dialogi on nykypäivänä se, jossa kaikki voittaa. Että se on se ikään kuin keskustelun vuorovaikutuksen ehkä seuraava aste, mitä kohti ihmiskunta nyt sitten on menossa. Ja tämä toinen kirjamainos tässä mun esityksessä on Hans Rosling, joka on kansanterveystieteen edesmennyt professori Tukholmasta. Aivan loistava tyyppi. Kattokaa hänen TED Talk-videoita, joita löytyy sosiaalisesta mediasta. Ja tämä Faktojen maailma, joka on uusi kirja, jossa hän pohtii tämmöisiä, niin kuin, että miten helposti ihmiset ajattelee, vaikka nyt kun nähdään jotain tilastotuloksia jostain, niin helposti tehdään aika pitkälle meneviä johtopäätöksiä. Hän käyttää jossain TED Talk-case-esimerkissä semmoista, että hän pistää niin kuin opiskelijat vastaamaan, että miltä näyttää, ja ne on aika nopeita vastauksia. Ja sitten hän näyttää suorat jakautumat, mitkä tulee siinä ikään kuin tilaisuudessa, tehdään tämmöisellä voter-äänestysmenetelmällä. Sitten hän näyttää siihen seuraavaksi asiantuntijoiden mielipiteet ja 3. simpanssien mielipiteet, jotka on tehty siis ihan randomina. Niin ne on suurin piirtein samanlaisia ne profiilit. Et meidän niin kuin tapa ajatella on aika semmoinen hektinen, nopea, tehdään pitkälle meneviä johtopäätöksiä. Ja ehkä semmoinen kommentti näkyy hiukan huonosti tämä kuvio. Tämä on Maailman talousfoorumin uudesta raportissa, jossa pohditaan sitä, että millaisia riskejä yhteiskunnalla on edessään. Ja oikeastaan semmoisena kysymyksenä tai laajennuksena tuohon ihan aamunavaukseen ministerien hienot puheenvuorot, niin jotenkin itse mä oon ajatellut näin, että ei ole oikeastaan enää niin kuin sosiaali- ja terveysministeriön ongelmia, eikä meillä ole opetus- ja kulttuuriministeriön ongelmia, vaan meillä on suomalaisia tai Suomen kontekstissa olevia globaaleja ongelmia. Ja tämä on nyt yksi hyvä esimerkki siitä, että meidän pitäisi niin kuin tämän tyyppisiin kysymyksiin alkaa hakea vastauksia, että miten me näihin ikään kuin taklataan. Täällä ei muuten kertakaan tänään sanottu vielä ilmastonmuutos-sanaa, ja mä en ole ainakaan kuullut. Ja sehän on yksi semmoinen aika keskeinen kysymys varmaan, jos ajatellaan yhteiskunnan sitä muutosta, sitä 20 vuoden aikaa. Niin miten me otetaan se huomioon, kun me mietitään lasten, nuorten ja lapsiperheiden vaikka tilannetta ja kysymystä ja asemaa. Ja huonot uutiset tulee tässä. Meidän tapa ajatella tästä, jos ajatellaan hallinnon rationaliteettia,
perustuu siihen, että meillä on vasemmalla, okei, me tunnistetaan ilmiöitä. Pääministeri Sipilän yksi VNTS-hanke, tutkimushanke, mikä rahoitettiin, joka pohti sitä, että mikä on lasten ja nuorten liikkumattomuuden hinta. Toinen kysymys liittyy tähän, mikä on paljon julkisuudessa, alle 30-vuotiaat työttömyys eläkkeellä olevat henkilöt. Ja kolmantena on sitten syrjäytyneet nuoret, miten se nyt sitten milloinkin määritellään. Niin niille kaikille voidaan laskea teoreettinen hintalappu, ja se on kyllä aika korkea. Ja se huonoin uutinen tulee tässä se, että meidän budjettirakenne esimerkiksi valtion talousarviossa tavallaan on rakennettu niin, huomautan, noin 100 vuoden kuluessa. Valtionhallinnon rakenteet, budjettirakenne ei ole juurikaan muuttunut. Se elää sitä samaa maailmaa, kun oli hevoskärryjen aikaa noin 100 vuotta sitten. Et tavallaan meillä on, niin kuin, se on, vaatii tosi paljon taitoa, että me haetaan esimerkiksi eri hallinnonalojen pääluokista tiettyjä kustannuksia, mitkä liittyy johonkin tiettyyn yhteiskunnalliseen ilmiöön. Puhumattakaan, että me haetaan tai pohditaan sitä, että millä päätöksentekomekanismilla niitä olemassa olevia resursseja voisi mobilisoida. Ja tämä on mun mielestä tulevan hallituksen, on puolueen värit ihan mitkä hyvänsä, niin ensi vuonna todella iso kysymys, että miten tämmöistä niin kuin tässä tapauksessa lapsipolitiikan ohjautuvuutta tai ohjaamista, koordinaatio voidaan parantaa. Ja se hyvä uutinen on kyllä se, että ei tarkoita siis sitä, että budjettirakenne pitää kääntää ihan kokonaan ympäri tai 360 tai 180 astetta, vaan meillä on olemassa tiettyjä mekanismeja nykyisen budjettikäytännön sisällä, että me voidaan jakamattomia määrärahoja erillispäätöksillä jakaa. Meillä on esimerkiksi avustukset aika iso osa budjettia. Niin tavallaan miten näitä kytketään enemmän semmoiseen strategisempaan näkökulmaan. Ja tämä on iso työ, joka jonkun pitäisi kyllä pohtia niin kuin loppuun asti. Ja se perusongelma on tuossa alhaalla todettu Dian alalaidassa, että meillä on, täälläkin on mainittu tämä sana, maaginen sana hallitusohjelma, niin meillä on hallitusohjelman, tuon julkisen talouden suunnitelman ja vuosittaisen talousarvion, tämä semanttinen eriparisuus on todella iso. Että se vaatii taitoa niin kuin hakea niitä ikään kuin tiettyjä budjettikohtia, jotka liittyy johonkin esimerkiksi ilmiöön, niin kuin olen yrittänyt tässä sanoa. Ja se, mikä voisi olla ratkaisu, tämä on nyt aika lohdutonta puhetta toi edellisen dian perusteella, niin meillä on paljon mahdollisuuksia myöskin pohtia sitä, että jos me ajatellaan tämmöisiä niin kuin hallitusohjelmatasoisia tavoitteita, joka on tuossa keskellä, joka liittyy siihen, että lapsilla pitäisi olla kaikkialla Suomessa niin kannatteleva kasvu kaikissa kasvuympäristöissä. Niin kysymys on se, että miten tämän pohdinnan ikään kuin tuolla hallinnon toimintasysteemin sisällä voitaisiin ihan uudella tavalla ottaa haltuun, on se, että me voitaisiin ajatella, että meillä olisi tavallaan eri puolilta tulevia tämmöisiä ilmiöryhmiä, jotka niin kuin jotain tiettyä tässä tapauksessa tätä niin kuin kysymystä pohtii vuosittain talousarvioyhteydessä. Ja myöskin valtiovarainministeriö toisessa päässä, mä oon muuten entinen VM-virkamies, mikä ehkä näkyy tästä puheesta, niin meillä olisi myöskin siellä vähän uudenlaista ajattelua, että ei olisi tämmöistä sektoriajattelua, joka tähän asti on ollut. Niin se ehkä toisi tähän budjetointiin, budjettiprosessiin tämmöistä ihan uuden tyyppistä niin kuin ilmiölähtöistä juttua, mikä väittäisin näin myöskin nostaisi lasten asemaa tietyllä tavalla, jos ajattelee, miten resursseja käytetään. Ja tämä on semmoinen hyvin henkilökohtainen lista, summaa ehkä kaikkea edellistä, mistä kaikesta meidän pitäisi luopua, jos me ajatellaan julkista politiikkaa, tässä tapauksessa lapsipolitiikkaa. Eli tämmöinen niin kuin Petri Virtasen dump this -lista. Ensimmäinen kohta liittyy siihen, mihin vähän viittasin jo, että tämä yhteiskunnan kompleksisuus sinänsä ei ole iso ongelma, mutta se on ongelma siitä näkökulmasta, että me katsotaan sitä kyllä aika vanhentuneella tavalla tai vanhentuneiden silmälasien läpi. Tulee tämmöisiä, niin kuin joku tutkija sanoo, kognitiivisia vääristymiä. Ja se voisi olla, tämä on hyvin hyödyllinen harjoitus aina katsoa vaikka näitä budjettikysymyksiä tai puolueiden tavoitteita, niin tavallaan semmoisesta ei-sektorilähtöisestä näkökulmasta, että katsookin sen asiakkaan, palvelun käyttäjän oletetun kohteen näkökulmasta. Sitten tuo toinen kysymys, mikä on täälläkin tullut hyvin esille, mun mielestä oli hienoa, että kaikki kaksi ministeriöä ja kaksi oppositiopuolueen edustajaa otti kantaa siihen, että tämä on selkeä tämä lapsien näkökulma ja lasten asioista niin kuin puhuminen.
niin on semmoinen, mikä ei todellakaan rajaudu niin kuin 4 vuoteen, ei edes 8 vuoteen, vaan tämä on semmoinen jatkuva ikään kuin tavoite ja näkökulma, mikä pitäisi ottaa siinä strategiassa ikään kuin huomioon. Ja tämä asettaa kovia laatuvaatimuksia sille Lapsi 2040 -strategialle sen takia, että se pitäisi perustua enemmän tai vähemmän konsensukseen. Ja kulloinenkin hallitus valitsee keinoja hallituskautensa aikana, miten niitä edistetään. Tuo kolmas liittyy siihen, että nämä hallinnonalan, joku sanoo hissikuilut, tarkoittaa siis sitä, että meillä on tietty toimintalogiikka, miten ministeriöissä ja hallinnonaloilla asioita hoidetaan, niin siinä on sekä hyvää että huonoa. On järkevää, että moni asia hoidetaan ikään kuin näiden hissikuilujen kautta, mutta sitten on myöskin aika lailla evidenssiä myöskin tutkimuspuolelta siitä, että tämä kyllä kapeuttaa näkökulmaa. Ja tavallaan kysymys, että miten luodaan tämmöisiä uusia yhteistyön niin kuin formaatteja, on ne sitten ekosysteemejä tai työryhmiä tai mitä hyvänsä, niin tavallaan hallinnonalojen välille. Ja semmoinen yksi asia, mikä tässä meidän pitkissä koulutuksissa tälle ylimmälle johdolle on hyvin tullut kirkkaaksi, on se, että tavallaan kun me pohditaan uusia näkökulmia, miten ratkaistaan ongelmia, niin hyvin hyödyllistä on keskustella semmoisien ihmisten kanssa, joita ei lähtökohtaisesti heti tunnista edes yhteistyökumppaniksi. Et aika usein strategiasta riippumatta Suomessa on aina samat ihmiset miettimässä erilaisia strategioita, niin sanottu usual suspect-ongelma. Ja tavallaan kysymys, että tuottaako se uusia näkökulmia? Se on se kysymys. Ja niin kuin todettua, niin jottei nyt liioitella, niin Max Weber, kuuluisa sosiologi, niin hänhän aikanaan, kun puhuu byrokratiasta, niin hänhän puhuu siitä aivan eri sävyyn kuin tänä päivänä puhutaan. Hänellähän byrokratia oli siunaus lähinnä sen takia, että se tuo selkeän auktoriteetin ja työnjaon. Ja tämä pitää edelleen osittain paikkansa, mutta vaan tiettyyn rajaan asti. Sitten tuo kolmanneksi viimeinen liittyy siihen, että miten me ajatellaan sitä, että kun me lähdetään liikkeelle vaikka toteuttamaan jotain julkisen politiikan ohjelmia, meillä on aika usein se ongelma, että nämä rahat ja resurssit ja myöskin osaaminen ikään kuin sidotaan liian alkuvaiheessa siihen koko prosessiin. Varsinkin euromääräiset resurssit. Et se ei mahdollista sitä, että prosessin aikana ikään kuin voidaan tehdä uudelleen kohdentamista. Ja näin julkisen politiikan kehitysohjelmillehan on luonteen piirteistä se, että maailma muuttuu jo 3 vuoden aikana aika paljon, että pitää tehdä uudelleen allokointeja. Ja kysymys tässä on oikeastaan se, että mahdollistaako tämä sen. Tuohon mä viittasinkin jo tuohon organisatoriseen oppimiseen, että se ei tapahdu enää ikävä kyllä niin, että kaadetaan vaan tietoa päähän ja toivotaan, että ihmiset oppii, vaan oppiminen on enemmän tai vähemmän keskustelua. Se on hyvin konkreettinen keino siihen ja tuottaa ehkä parhaimman tuloksen. Tuosta viimeisestä sanon sen verran, tämä häiriökysyntä, joka urkkii aina tai luuraa tässä kulman takana, ja se tarkoittaa siis sitä, että me ajatellaan vaikka hyvinvointipalveluja. Mä olen siis entinen jossain vaiheessa ollut Turun kaupungin hyvinvointipalvelujen tai palvelutuotantojohtaja sote-puolella, niin sielläkin sitä pääsi läheltä katsomaan ja monessa muussakin kaupungissa. Niin häiriökysyntä tarkoittaa sitä, että siinä vaiheessa kun aito yhteys palvelun käyttäjiin ja asiakkaisiin häviää, niin byrokratioilla on taipumus työllistää itse itsensä. Ja John Seddon kutsuu tätä demand failure-ilmiöksi. Ja se tarkoittaa siis sitä, että tekeminen ei koskaan lopu. Aina on kiire, vaikka se asiakasnäkökulma olisikin toisarvoinen. Klassinen esimerkki, eteläamerikkalainen lentoyhtiö, 6000 työntekijää, ei yhtään lentokonetta. Sekin on mahdollista. Mutta en usko nyt, että sote-puolella näin on Suomessa tai sivistyspuolella, mutta tämä on niinku fakta. No sitten mennään tähän, että miten pitäisi maailmaa ehkä sitten parantaa, niin mennään tämmöiseen niin kuin lapsipolitiikkanäkökulmaan. Niin tämä mind lab on vähän huono sana, mutta se on vakiintunut kansainvälisesti ja sen takia käytän sitä tässä. Ajatus ja työpaja kuulostaa ehkä vähän arkiselta. Mutta idea on se, että jos tämmöisiä Suomessa lapsipolitiikan alueella on, niin 3 kriteeriä pitää täyttyä. Asia numero 1 on se, että pitää olla normatiivinen perusta. Pitää olla siis joku tämmöinen niin kuin juridinen asema tällä toimijalla toimia niin kuin se toimii.
Toinen liittyy tämmöiseen moraaliseen legitimiteettiin. Edelliset puhujat puhuu siitä, että tuskin kukaan vastustaa lasten kysymysten ratkaisua. Ja uskon, että tässä tavallaan se kysymys, että ollaan oikealla asialla, ehto täyttyy Suomessa, oli toimija mikä hyvänsä. Sitten viimeinen kysymys liittyy kognitiiviseen tämmöiseen legitimiteettiin, eli osaamiseen, asiantuntijuuteen. Ja tuohon oikeastaan edellä viittaa, ja se pitää ymmärtää, ei instituutiokohtaisena, mutta laaja-alaisempana. Että onko kaikki tarkoituksenmukaiset tahot mukana. Jos näin on, näihin vastataan positiivisesti, niin seuraava kysymys on se, että tarvittaisiko Suomeen tämmöinen lapsipolitiikan mind lab. Ja silloin kysymys on se, että se saa syötteitä, tietoisuus nousee erilaisista kysymyksistä vasemmalta ylhäältä, kun aloittaa. Puhutaan tämmöisistä energisistä muutostekijöistä, ilmastonmuutos, digitalisaatio, tämän tyyppiset asiat. Nanoteknologian kehitys on hyvä esimerkki siitä. Sitten meillä on lapsipolitiikan ilmiöitä. Täälläkin niihin on viitattu jo, syrjäytyminen, masentuneisuus ja niin edelleen. Kolmanneksi meillä on yhteiskunnan arvot, arvostukset ja asenteet, jotka liittyy lapsiin. Ja sitten meillä on tällä hetkellä jo väitänään aika paljon tietoa työmenetelmien vaikuttavuudesta siellä practice-tasolla. Ja sitten oikeastaan semmoinen iso kysymys, jota en ole nähnyt, että on paljon pohdittu, on tämä tavallaan massadata, data-analytiikka, joka liittyy siihen, että miten olemassa olevin ikään kuin tiedoin ja maidata rakenteen voitaisiin niin kuin saada anonyymiä tietoa tai ikään kuin ei yksilökohtaista tietoa siitä, että miten lasten tilanne kehittyy. Tässä esimerkkinä voi vaan sanoa, että niin kuin iso kysymys on tällä hetkellä, jos ei joku sitä tiedä, niin Kela esimerkiksi on Suomen yksi johtava tietotalo sosiaaliturva-alueella. Ja tavallaan kysymys, että miten sitä tietoa voisi ehkä paremmin hyödyntää, tai puhumattakaan THL-tiedoista. Ja siitä seuraa näitä kysymyksiä, jotka näytti olevan Mariannellakin, eli lapsipolitiikan tietopohjalaajentamista, innovaatiotoimintaa, korostaen sitä, että Suomessa tehdään paljon hyvää työtä, eli se on resiprokaalista kaksisuuntaista maailmalta Suomeen, Suomelta maailmalle. Mä väitän, että tämän tyyppinen kysymys on myöskin kansallinen kilpailukykytekijä. Suomi saa mainetta paitsi, että lapsista pidetään huolta, niin täällä on hyviä palveluja. Ja sitten viimeisenä on tähän lapsipolitiikan osaaminen. En keksinyt lennokkaampaa termiä kuin lapsipolitiikan maanpuolustuskurssit, jotka liittyy siis siihen, että ylintä johtoa on se sitten yksityissektorilla, kolmannella sektorilla, kuntapuolella, valtionhallinnossa. Pitäisi tähän uuteen ajatteluun, lapsistrategiaan alkaa niin kuin vihkiyttää. Kukaan ei ole vielä lähtenyt salista. Hyvä. Mennään tähän toiseen teemaan, joka liittyy edelliseen tietysti. Se liittyy tähän. Me palaudutaan nyt siihen hyvinvointipalvelujen tasolle. Yksittäisiä organisaatioita kuntakentällä, järjestöissä ja niin edelleen yksityisellä puolella. Ja tämä taikasana on itseohjautuvuus, johon sisältyy paljon harhaluuloja ja tämmöisiä ikään kuin ajatuksia, että kuvitellaan, että se on jotain muuta kuin se itse asiassa on. Tässä on kaksi tämmöistä teesiä, mitä mulla on tähän tilaisuuteen varten mietitty, niin mä oon ajatellut näin, että tässä on kaksi tämmöistä johtamisen megatrendiä, jotka nyt liittyy siihen, että miten johtaminen hyvinvointipalveluissa, ei pelkästään siis lasten ja perheiden palveluissa, vaan laajemminkin sote-puolella ikään kuin jäsentyy ja mikä seikka ikään kuin, niin kuin paaluttaa sitä. Ja tämä vasemmanpuolemainen tarkoittaa sitä, että jos vähän karrikoi, niin hallinnon reformeja ja julkisen politiikan reformeja tulee ja menee. Meillä on sote-uudistuksia tehty viimeiset 20 vuotta. Nyt jännityksellä todella, niin kuin ministeri Saarikko sanoi, että odotetaan, että miten nyt käy. Mutta se, mikä meillä on varmaa, on se, että meillä on ympärillä palveluyhteiskunta. Se ei muutu miksikään. Suomi on tässä on hauska yhteys nimittäin Intiaan. Intia ja Suomella on ollut samanlainen kohtalo. Se kohtalo on se, että meillä ei oikeastaan ollut teollistumisen aikaa juuri ollenkaan. Se vaihe ikään kuin tässä niin kuin yhteiskunnan muutoksessa ohitettiin noin 20 vuodessa maatalousvaltaisuudesta suoraan palveluvaltaisuuteen. Et meillä on paljon hengenheimolaisia, iso maa tuolla Intian valtameren kieppeillä. Ja se tarkoittaa sitä, että jos me ajatellaan sitä, että miten
nyt ihan käytännön roihuuritasolla, kun mietitään, että mikä tässä nyt sote-uudistuksessa esimerkiksi on merkityksellistä, niin sen voisi kiteyttää yhteen sanaan, maine ratkaisee. Eli se, että millaisia asiakaskokemuksia, palvelun käyttäjäkokemuksia, ja nyt erittäin suuri kysymys on, mä itse väitellyt nimittäin sosiaalityöstä, niin mä tiedän tämän vähän niin kuin muutenkin, kun pelkästään kirjoista lukemalla, niin on se, että kun me ajatellaan vaikka sosiaalityötä, jossa on paljon paternalismia, tavallaan julkinen valta määrittelee, mikä on oikea palvelu jollekin, vaikka huostaanottotilanteessa. Mutta senkin voi tehdä ihmisarvoa kunnioittain, miten ihmisiä kuullaan, miten heidän kanssa käyttäydytään. Ja tarkoitan vaan tällä sitä, että niin kun nämä asiakaskokemusten arvo on nimenomaan se mainetekijä, jonka kautta organisaatio saa sen habituksensa niin sanotusti. Ja sitä ei saisi kyllä millään tavalla väheksyä. Meillä on paljon tietoa sisäisestä tehokkuudesta, meillä on jopa vaikuttavuudesta, mutta siitä asiakaskokemuksesta, joka löytyy sen kolmion alta. Palvelutieteen tutkijat puhuu semmoisella termillä kuin service touch point. Se voi olla face-to-face kohtaamista, se voi olla verkkoyhteyksien kautta tapahtuvaa kohtaamista, mutta tavallaan mikä fiilis siinä on, miten ihminen kokee tulleensa autetuksi, se on se, mikä ratkaisee. Ja se perustuu tämmöiseen niin kuin laajemmin ajatellen tämmöistä, jos ajatellaan sitä, että meilläkin paljon juhlapuheissa puhutaan siitä, että miten julkinen, yksityinen ja kolmas sektori tekee yhteistyötä. Mutta tämä palveluperusteinen tuotanto tai toiminta-ajattelu lähtee liikkeelle siitä, että millaisia tämmöisiä yhteistyöketjuja, jotka elää ajassa ja palvelutilassa, miten siellä rakennetaan uusia mahdollisuuksia palvelun käyttäjät huomioon ottaen 1 plus 1 on 3 periaatteella. Ja sekään ei tapahdu ihan hetkessä sen takia, että se edellyttää resurssien yhteiskäyttöä. Pitää luottaa yhteistyökumppaneihin ja niin edelleen. Ja mä pidän tätä paljon isompana maailmana kuin se, että jos me ajatellaan vaikka sote-integraatio tai sote-uudistusta tai sote-maku-uudistusta, mikä meillä on käynnissä. Tämä järisyttää paljon enemmän palvelun käyttäjiä kuin se, että missä hallinnollisissa systeemeissä ikään kuin nämä organisaatiot on. Ja oikealla puolella on se, että tämä itseohjautuvuus, joka liittyy siis tähän maailman kompleksisuuteen, ja siitä voi vaan todeta, että kaikki muuttuu. Johtaminen, johtajat, johdettavat, toiminnan kohteet. Jos on yksi, mä palaan tuohon vielä, toi valokuva kiteyttää kaiken, toi Marika Tammeadi, joka täällä on paikalla, kollega Sitrasta, niin otti tämän kuvan. Me oltiin käymässä Singaporessa katsomassa tämän paikallisen opetusministeriön pihalta tämä kuva. Ja silloin halutaan korostaa nimenomaan sitä, että me ihmiset ollaan oikeasti aika monenlaisia. Mun mielestä tämä johtamisen idea näkyy tämmöisessä kuvassa niin kuin aika hyvin, että meidän täytyy ottaa huomioon se, että ihmiset ei todellakaan yhdestä puusta veistettyjä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että se johtamisen niin kuin ajattelutapa, mikä siellä taustalla on, tämmöinen niin kuin hierarkian kontrolliin ja niin edelleen perustuva rakennelma, niin se on korvautumassa kyllä ihan jollain toisella. Ja siinä oikeastaan nämä itseohjautuvuuden aallot, mä keksin nyt parempaa sanaa tähän esitykseen, mutta se koskee, se on itse asiassa kaksivaiheinen aalto. Tuon ensimmäinen vaihe on se, mitä Buurtzorgissa Hollannissa, kaikki ehkä tai joku teistä tietää tämän case-esimerkin, tämmöinen hoivasäätiö, jolla on 14 000 työntekijää, niin sehän on vienyt tämän aivan äärimmilleen, tämän itseohjautuvuuden idean. Ja se koskee sitä työyhteisöä. Mutta se toinen aalto on se, että palvelun käyttäjät tulee kuvaan mukaan. Tämä co-creation aidosti tarkoittaa sitä, joku on lennokkaasti sanonut, että palvelun käyttäjät ei enää olekaan sitä, jotka istuu siellä bussin takapenkillä, vaan ne istuu bussikuskin paikalla. Ja tästä on Suomesta sote-palveluista kyllä aika hyviä esimerkkejä, Tampereelta, Rovaniemeltä esimerkiksi, missä palvelun käyttäjät on itse asiassa määritellyt palveluita itselleen annetulla resursseilla. Ja hyvät uutiset tulee tässä on se, että se aika usein on tapahtunut myöskin taloudellisesti halvemmalla kuin se, että miten järjestelmä sen on suunnitellut. Eli meillä on paljon toivoa kyllä vielä. Ja sitten tämä kuva on, tai teksti on mun yhdeltä suosikilta, joka on
insiadin johtamisprofessori Manfred Getze de Vries, joka kiteyttää tällä siuksintiaanien sanonnalla, että jos hevosesi on kuollut, oikeastaan järkevintä, mitä voi tehdä, on se, että laskeutuu ratsailta. Ja se tarkoittaa sitä, että jos me ajatellaan vaikka sitä hyvinvointipalvelujen johtamista siellä palvelutilassa, niin oikeastaan se voi toteutua jos ja vain jos nämä henkilöt, jotka johtaa niitä palveluja, tulee tietoiseksi siitä, että mitä he ei osaa tehdä ja missä heidän pitää kehittyä. Se on toinen asia. Toinen on se, että he ymmärtää sen, että missä he on tällä hetkellä jo vahvoja. Mutta se on tunne ja tunnetasojen kysymys, se on tietoisuuden lisäämistä, se on poisoppimista, mutta nimenomaan tämä peilin eteen meneminen on se, mistä tuo Getze de Vries paljon on kirjoittanut ja puhunut. Ja itse kyllä uskon siihen, ja se todellakin se moninaisuus, mikä meillä on edessä, niin jos ajattelee pelkästään johdettavia henkilöitä, jotka tätä itseohjautuvuutta tekee, niin sielläkin ehkä tällainen puhtaaksi viljelty variaatio voisi olla se, että meillä on yhtäällä henkilöitä, jotka niin kuin suhtautuu aika lailla penseästi tulevaisuuteen, ja jotkut on sitten ikään kuin menossa sinne tulevaisuuteen jo. Eli teknologia tai joku muu ratkaisee kaiken. Et ei ole helppo niin kuin tehtävä tällä hetkellä, jos ajatellaan hyvinvointipalvelujen johtamista millä tahansa niin kuin toiminnan tasolla. Ja sitä tehtävää ei tee senkään takia helpommaksi, että meidän tapa organisaatioista on muuttunut. Meillä on oikeastaan, jos me ajatellaan vaikka tämmöistä formaalia organisoitumista, niin meillähän tulee, jos seuraa esimerkiksi viimeisen 15 vuotta, miten sote-uudistusta on tehty, että siellä on, ajatellaan tämmöisiä organisaatiolaatikoita. Niin tuolla maailmalla Fred LaLue muun muassa ja moni muu on puhunut jo 15 vuotta siitä, että organisaatiot on enemmän tai vähemmän verkostoja. Nonaka ja Takeuchi, jotka tuli 90-luvun puolessa välissä maailmankuuluiksi, kun ne kirjoitti kirjan The Knowledge Creating Company, niin he totesivat jo silloin, että tämmöinen niin kuin tavallaan tapa ajatella siitä, että me ajatellaan tämmöisenä struktuurina jotain organisaatiota, on jo silloin aika vanhentunut. He puhuvat esimerkiksi nämä mainitut japanilaiset, siitä on jo muutama vuosi aikaa, kun ne kirjoitti semmoisen aika hienon artikkelin, jossa he puhuvat fraktaaliorganisaatioista, joka tarkoittaisi sitä, että toi on siis yksittäisiä ihmisiä toi kuvio, joista muodostuu erilaisia verkostoja. Niin tuolla, jos piirtää formaalin organisaation rajat, niin ne menee limittäjä lomittain. Ihmiset kuuluu erilaisiin heimoihin. Ja tämäkin asettaa sen johtamisen enemmän tähän, tai vähintäänkin tämmöisen vanhan tavan johtaa, vähintäänkin kyseenalaiseksi, että toimiiko se. Fraktaalihan on siis semmoinen, jossa niinku rajat on epäselviä, ne on enemmän tai vähemmän amebamaisia. Sitten jos mennään tuosta eteenpäin, niin päästään tuohon ton kuvan jälkeen tuohon Burtzorkkiin. Toi on Madeleine Tilbur, toi henkilö, joka on Den Haagissa. Tavattiin tässä meidän johtamiskoulutuksen yhteydessä hänet monta kertaa, ja hän kertoo aika innostuneesti yleensä tai aina sen, että miten tämä Burtzorkin ihme on tapahtunut. Jos joku ei ole siitä kuullut, niin ihan pähkinänkuoressa, mistä on kyse. 14 000 työntekijää. Yksi johtaja, siis tasan tarkkaan yksi. Noin 20 muutosagenttia, jotka on enemmän tai vähemmän coacheja, ja sen lisäksi noin 50 ihmisen back office, joka hoitaa laskutuksen, ajanhallinnan ja tämän tyyppiset. Ja 10-12 henkilön tiimejä, jotka hoitaa käytännössä oikeastaan kaiken itse. Rekrytoi, hankkii toimitilat, päättää resurssien käytöstä, työaikavuorot, lomat, you name it. Ja jos joku ajattelee, miten ihmeessä tämmöinen voi toimia, niin tämän kyseisen säätiön liikevaihto oli 12 vuotta sitten niin 400 euroa. Vuonna 2016 se oli 400 miljoonaa euroa. Työviihtyvyydellä viimeisen 5 vuoden aikana, muistaakseni 4 kertaa, Hollannin paras työpaikka. Asiakastyytyväisyydellä, jos vertaa kilpailijoihin, muistaakseni viimeisen 5 vuoden aikana paras organisaatio, siis kaikkina vuosina. Et muutos on mahdollinen ja kaikki lähtee arvoista. Et sen takia näiden arvojen miettiminen, jos me ajatellaan vaikka lapsistrategia 2040, se ei ole ihan yhdentekevä juttu. Ja oikeastaan se
sarjassa näitä huolenaiheita on se, että pitäisikö meidän olla ne sen strategian arvot selkeästi ehkä kunnianhimoisempia kuin mitä me ollaan oikeasti edes ajateltu tähän mennessä. Että miten me saadaan niinku rakennettua semmoista, mitkä todella on se, että jos tässä on se mun 20 ihmisen lapeporukka, niin mä sanon, että tänään mä juostaan tuon seinän läpi, niin siellä on ensimmäiset jo menossa. Niin sehän on se idea. Mutta tämä on sen jollain tavalla onnistunut ja noi elää kiinnostavaa kehitysvaihetta nyt. Ne on avannut Kiinaan, Shanghaihin, Pekingiin ja jonnekin muihin kaupunkiin. Ne on etabloitunut sinne Pohjois-Amerikkaan sekä Kanadaan että Yhdysvaltoihin tuonne Iso-Britanniaan ja sitten muistaakseni Saksaan. Et katsotaan, onko tämä kulttuurinen kysymys. Se on jännittävä testi, mitä ne tällä hetkellä elää. Suomessahan tämä on saanut tota aika paljon kiinnostusta, jalansijaa. Tuossa on näytän tuon mainittu Marika, joka istuu tuolla noin, niin me kirjoitettiin tästä blogi, joka löytyy tuommoisesta Uusi Kaiku-lehdestä, joka on Valtiokonttori, jossa me pohdittiin tämmöistä rakentamisen problematiikkaa, että miten tähän pääsee. Mutta se, kun jos sitä vähän, mun esitys alkaa olla ihan kohtapuoliin lopussa, niin mitä asioita kannattaa pitää mielessä? Ne on pitänyt tuolla Burtzorgissa kirkkaana sen, että johtaminen on autenttista. Se säätiön toimitusjohtaja on hyvin helposti lähestyttävä, se on tämmöinen kansanmies, mutta pää toimiiko tietokone. Että hän niin kuin oivaltaa myöskin johtamisen idean, miten tuommoista työyhteisöä johdetaan. Autenttisuus viittaa tähän tämmöiseen arkipäiväisyyteen, niin kuin hands on tekemiseen. Ja transformatiivisuus johtamisteorian mukaan tarkoittaa sitä, että tavallaan se johto tai johtaja osaa välittää ikään kuin sen ajatuksen ja idean, että mitä varten me ollaan olemassa, mitä me tavoitellaan kaikille kirkkaana ja nyt mennään tuohon suuntaan. Se on sitä transformatiivisuutta. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäpätösimpänä, oikeastaan kaikkein tärkeimpänä on se, että vähän niin kuin mekin ollaan täällä nyt tänään ehkä kuultu, että meillä on paljon ongelmia, niin sen sijaan, että me ajateltaisiin vaikka lapsistrategiaa, että meillä on paljon mahdollisuuksia ja tavallaan uusia juttuja, mitä me voidaan tehdä. Tämä on sama, mitä psykologiatiede on nyt viimeiset 10 vuotta ikään kuin korjannut sellaista ongelmaa, että me ajatellaan aika paljon ongelmien kautta, mutta me ei ajatella vahvuuksien kautta. Niin olisiko tämä jotain uutta, ja on niin kuin johtamisessa se tarkoittaa sitä, että ihmisiä motivoidaan, kannustetaan ja mietitään, että mikä dynamiikka siihen kuuluu. Ja sitten varmemmaksi vakuudeksi tohtori Spock ja Harald Hirmunen keskustelevat keskenään siitä, että mikä on mahdollista ja mikä ei, ja voisiko tämä Harald Hirmunen ja pikkuhiljaa lopetella työnsä, niin kirves päässä ja nuolet selässä, niin hän pohti, että tämä työ antaa niin paljon hänelle. Niin mä uskon, että tämä näkyy myöskin siinä, tämä edellä mainittu, tämä 3 kohdan lista, että ihmiset oikeasti miettii uudella tavalla työtä. Siihen liittyy toki työ- ja vapaa-aika, perhe-elämä ja tämän yhteensovittaminen. Mutta se, että meillä on paljon voimavaroja myöskin, että me saadaan työt niin kuin positiivisella tavalla uuteen asentoon tässä meidän Suomessa ja toivottavasti se lähivuosina tapahtuu. Ja tässä on mun statementti tähän loppuun, mun aika loppuu ihan kohta puoliin, niin mikä voisi olla tämmöinen jatkossa, jos ajattelee, on se sitten se mindlap tai sitten tämmöinen sote-puolen tai lape-henkinen organisaatio, missä sivistys sote yhdistyy toisiinsa, niin siellä on tämmöisiä asioita, eli ykkösenä pitäisin kyllä tätä, että palvelun käyttäjien ja asiakkuuden idea on aika kirkkaana. Ja sitten toinen vähän tuosta Burtzorgissa, että tietää mitä tekee ja miksi. Ja sitten tämä ehkä vanha tapa pitäisi hylätä, että me pohditaan vain keskinkertaisuuksien kautta, että mitä joku ei osaa tehdä, niin me ajatellaankin päinvastoin, että mitäs toi Matti tai Maija nyt oikeasti osaa tehdä ja voisiko se niin kuin, organisoidaan töitä toisella tavalla, niin voisiko se pärjätä niin kuin paljon paremmin tuossa työssään kuin tähän asti. Sitten tämä urakehitys, joka voi olla siis vertikaalista ja horisontaalista, ja sitten tämä johtajuuden jakaminen ja kierrättäminen, että se on kaikkien asia, se ei ole yhden henkilön tai kahden henkilön, vaan se on kollektiivinen juttu. Ja sitten tämä kannustaa luovuuteen ja uudistuksiin. Ja sitten 7. koskee siis organisaatioita, se koskee LAPEn muutoshanketta. Epäonnistuminen on mahtava asia. Mä oon aina ajatellut näin, kunhan siitä opitaan.
Ingrid Sahlin kuuluisa kirja Ungdomsprojekt Ruotsissa vuodelta 1992, missä hän toteaa, että 80-luvulla Ruotsissa, kun tehtiin julkisin varoin nuorten projekteja, niin niistä projekteista 95% epäonnistui ja mahtava juttu. Sen takia, että me opittiin paljon. Ja siis toisena ääripäänä on Pohjois-Korea, missä kaikki projektit onnistuu. Ei ole epäonnistumisia. Niin tämän voisi ehkä miettiä sitä kautta, että me siihen epäonnistumiseenkin, näennäiseen häpeään ja syntiin suhtauduttaisiin vähän positiivisemmalla tavalla. He koitettaisiin oppia ja miettiä niitä, että miten me tehdään toisin. Ja sitten tämä viimeinen, mistä mä nyt olen aina ollut työnantajille kiitollinen, että saa elää ja niin kuin opettaa ja näyttää siltä, kun näyttää. Mä kiitän tässä vaiheessa. Kiitoksia, kun kuuntelitte. Kukaan ei lähtenyt salista ja mä oon minuutille aikataulussa. Eli Kirsi, ole hyvä. No, nyt ne just toimii. Kiitos, erinomainen esitys. Sellainen esitys, josta jää paljon mieleen. Kirjoitin näitä sinun blogitekstejä tai muita ainakin tänne itse ylös, että aion mennä kyllä lukemaan lisää. Ehkä tästä isosta esityksestä yksi kysymys sulle ennen keskustelua voisi olla semmoinen, että jälleen kerran niin kuin joku sellainen neuvo, kun tämän päivän jälkeen kaikki suuntaavat päivätoimen ääreen, niin joku semmoinen ajatus, mitä ottaa mukaansa? Se oli kysymys. Tämmöinen pohdiskelevan tyyppinen kysymys. Mä vastaisin näin, vähän viittaan siihen jossain keskivaiheella, kun puhuin siitä, että kannattaa niin kuin hankkiutua semmoisten ihmisten seuraan, joiden kanssa tavallisesti ei seurustele. Eli se on yllättävää, miten uusia näkökulmia voi tehdä. Ja sitten ehkä semmoinen, mitä itsekin olen johtamisesta nyt parin 3 vuoden aikana oppinut, on se, että miettikää teidän lukulistaa. Mitä te luette? Toivottavasti ette lue lapetekstejä viikonloppuisin, iltaisin, kun menette nukkumaan. Lukekaa ihan jotain muuta. Lukekaa romaaneja. Ehkä tämä on se mun neuvo. Se on hyvä neuvo. Kiitos siitäkin neuvosta. Kiitos tosi paljon. Kiitos, Petri. Mä voin ehkä sellaisen henkilökohtaisen tunnustuksen kertoa, että mä olin viime viikolla myös itse tekemisissä yhden erään pörssiyrityksen kanssa, joka tekee tärkeitä asioita, todetaanko siitä tämän verran. Ja maanantainahan oli Hämeenlinnassa Ääni 18 tapahtuma ja sitten sanoin siellä pörssiyrityksen tilaisuudessa, että kuulkaa, että julkisella sektorilla, en myöskään halunnut paljastaa tätä tahoa, missä on kuullut, että ajatellaan tätä palveluyhteiskunnan kautta, mistä just kuultiin, että mitäpä jos se ei olekaan niin, että käyttäjän täytyy seurata ja etsiä niitä palveluita, vaan jos se palvelu seuraakin sitten ihmistä, niin he oikein pysähtyi kuuntelemaan tätä ja totesi, että no kyllä tätä täytyy pohtia, että musta täällä on oivallettu jotakin, mistä koko Suomeen voi olla isosti hyötyä. Mutta hei, otetaanpa lavalle lisää ihmisiä keskustelemaan. Keskustellaan siitä, että mitä tämä johtaminen nyt sitten oikein käytännössä voi tarkoittaa. Ja pyytäisin tänne mukaan Sirkku Pikkujämsä ensinnäkin. Hän on sote-vastuunvalmistelija Pohjois-Pohjanmaan maakunnasta. Tervetuloa. Annetaan hänelle aplodit. Ja sitten Andreas Blanco Sekeiros, ylilääkäri, LAPE-hankejohtaja Keski-Pohjanmaan soitekuntayhtymästä. Tervetuloa. Moikka. Ja Terhi Päivärinta, johtaja Kuntaliitosta. Opetus ja kulttuuri on tämä toimiala. Tervetuloa. Ja sitten Katri Kalske, hyvinvointijohtaja Lohjalta. Moikka vielä. Moro. Tulkaa vaikka istumaan, ottakaa mukava asento. Jääkö tänne kanssa vai? Vai meekö mä tonne pois? Sinä saat ihan tehdä mitä haluat. Mitä sinä haluaisit? No. Meillä on aina mukavaa, jos sinä olet Mä voin jäädä vaikka tänne. Mähän paperia ja kynää vaan tuosta. Joo, tule vaan mukaan. Minä pyörin tässä jotenkin sekavasti keskellä. Mutta jos kuitenkin ehkä Sirkun, Andreaksen, Terhi ja Katrin kanssa aloitetaan, ja mä tiedän myös, että Terhillä on kalvoja, mitä on, joo, se on oikein hyvä asia, mutta
Mutta tuota, äsken kuultiin, ehkä mä laitoin niin kuin kolme tämmöistä kohtaa, jotka niin kuin on havaittavissa. Eli itseohjautuvuus, johtaminen muuttuu ja palveluyhteiskunta. Niin kysymys kuuluu, miten te näette tätä muutosta tällä hetkellä työnne kautta? Jos vaikka, sopiiko Sirkku aloittaa? Joo, kiitoksia tässä tosiaan, kiitoksia Petrille tästä äskeisestä esityksestä ja todellakin korvat punottain päätin, että en missään nimessä ainakaan meidän organisaation häkkyröitä rupea tässä esittämään. Mulla on tosiaan rooli olla nyt tässä maakunta-sote-uudistuksessa ja pohtimassa, että miten tämä johtaminen uudistuu, kun kymmenet organisaatiokulttuurit laitetaan samaan säkkiin ja sieltä ruvetaan sitten erottamaan järjestäjää ja tuottajaa ja pohtimaan kunkin uutta roolia ja sitten vielä tekemään tätä jotenkin niin kuin kansalaisille mehukkaaksi ja asiakaslähtöiseksi. Ja kyllä tämä sillä lailla haastaa sen, että miten me todella löydetään jonkunlainen järjellinen tapa saada yhteiset tavoitteet ja niihin sitoutua, kun kuitenkin ihminen on aika raadollinen ja miettii sitten sen oman roolinsa kautta valtaa ja rahaa, että jokainen asia, jossa ruvetaan miettimään, että tätä kannattaisi tehdä, niin aina helpoin tapa löytyy siitä, että mitä joku muu voisi tehdä vähän eri tavalla, niin sitten kaikki olisi hyvin. Eli ehkä lähtisin siitä, että miten me saadaan nämä niin kuin yhteiset isot tavoitteet yli uusienkin aina johonkin muodostuvien organisaatiorajojen. Joo. Just niin. Ja sano vielä se, että tosiaan noita äsken kuultuja asioita, niin yksi vaikka esimerkki, miten sinä havaitset niitä? Näkyykö palvelut jotenkin tai itseohjautuvuus tai se, että just vanhat johtamisen säännöt ei enää päde? Tämä on hirveän hyvä, tämä vanhat johtamisen säännöt ei päde, mihin me törmätään tuossa, kun pohditaan erilaisia. Siis pohditaan, miten tehdään tuottava tehdasorganisaatio tai miten me pyritään sitten vaikka kunta, maakunta, kolmas sektori, rajapintaa luomaan. Tavallaan meidän semmoinen ajatustapa lähtee hyvin helposti jonkunlaisesta kaaviosta, joka tulee ylhäältä alas ja vaikka pyritään, että nuolet on kaksisuuntaisia, siinä on aina sitä hierarkiaa ja määrittelyä. Mutta sitten, että oli erinomainen tämä, että mikä on tulevaisuuden organisaatio. Siinä on niitä pisteitä ja siellä menee kehiä ja rajoja ja nuolia ja ne on paksumpia ja ohuempia joka suuntaan. Ja tässä on kyllä meillä tekemistä. Mutta sitten ehkä semmoinen vähän haaste kaikille muillekin, että jokuhan meillä on oltava se, missä niin kun se valta ja vastuu ja raha on määritelty. Et mehän ei voida mennä ihan semmoiseen taas, että kaikki on niin kuin co-tyyppistä. Tuossa naapurille huomautinkin, että tämmöinen co-responsibility, eli kaikki on jostain vastuussa, saattaakin johtaa siihen, että kukaan ei ota sitä koppia loppupeleissä. Semmoinen riski voi olla ihan totta. No entäs kysytään Andreas sinulta tässä välissä, että minkälaisia ajatuksia? Samaa mieltä Sirkun kanssa kyllä hyvin pitkälle, että se mitä itse jäin tuossa pohtimaan, tuli sitten loppuvaiheessa tämä arvokeskustelu, että yhteiset arvot ja miten ne määrittää sitä yhteistä johtamista. Ja itse tuun nyt maakunnallisesta sote-kuntayhtymästä, jossa me ollaan rakennettiin organisaatioita juuri silloin, kun Lapeakin oltiin valmistelemassa ja aloittamassa. Ja pystyttiin sitten aika onnistuneesti paketoimaan sinne meille hallinnollisesti suurin osa lapsia perhepalveluista yhteen toimialueeseen. Minulla itse asiassa oli sellaisia tylsiä organisaatiokaavioita ihan senkin vuoksi, että itse olen kokenut siellä, että se itseohjautuvuus tällä niin kuin esimiestasolla onnistuu parhaiten silloin, kun tavataan säännöllisesti, kun on olemassa rakenne. Ja alleviivaan kyllä sitä, että näin julkisella puolella, julkista valtaa kun käytetään, niin kyllä se edellyttää jonkinlaista kehikkoa sille. Pelkkä verkostomaisuus ei voi toimia. Se on se minun oma kokemus nyt kahden vuoden tämmöisestä maakunnallisesta soteesta, että pelkkä verkostomaisuus ei voi toimia. Yhteistyö on hyvä, työnjako on ihan ok. Toki niin kuin Petri sanoi tuossa, niin yhteistyö on aina parempi kuin pelkästään työnjako.
Mutta itse ajattelisin näin, että se tämmöinen itseohjautuvuus, niin se näkyy nimenomaan siinä esimiestyöskentelyssä, siinä, että esimiehet pystyy levittämään sitä omiin palveluihinsa, sitä henkeä, sitä uutta toimintakulttuuria siihen, niihin yhteisiin arvoihin perustuen, mitä on yhdessä sovittu. Joo. No Katri, sinulta sitten, miten näetkö sinä jo työssäsi näitä trendejä, mistä kuultiin äsken? No joo, mun mielestä mä näen. Mulla on nyt ollut semmoinen mahtava tilaisuus, että olen saanut johtaa Lohjan kaupungin kaikkia kuntalaisten palveluja toimialajohtajana sieltä vauvasta vaariin, eli koko sivistys- ja sote-maailmaa. Ja me ollaan nyt 2 vuotta saatu harjoitella ikään kuin tämmöisessä minimuodossa, keskisuuren kunnan muodossa, että mitä tämä voisi tarkoittaa. Ja me ollaan lähdetty liikkeelle siitä, että meillä on se asiakaslähtöisyys on se meidän kaikkein tärkein juttu, ja siinä palvelujen niin kuin osalta, niin mulla on semmoinen slogan, että tuotammeko palveluja vai palvelemmeko kuntalaisia. Toivottavasti sitä jälkimmäistä, ja musta se kuvaa hyvin sitä tilannetta. Ja me ollaan muun muassa, niin kuin meillä on niin kuin asiakkaiden prosesseille omat omistajat. Meillä on asiakkuuspäälliköt, jotka vahtii meitä muita linjassa toimivia. Että ollaanko me nyt ihan oikeasti niin kuin oikealla asialla ja muistuttelee meitä sitten, jos nyt tämä teidän tekeminen tai meidän tekeminen näyttää siltä, tältä tai tolta. Ehkä semmoinen iso juttu, mitä tässä muutamassa vuodessa on nyt niin kuin havainnut, on se, että ne rakenteet ja foorumit ja vuorovaikutus, niin ne pitää niin kuin tehdä. Että semmoista niin kuin ameebavaista olemista ei voi olla, mutta toisaalta ne myöskin niin kuin tuottaa niitä kohtaamisia ja synapseja, että joka kuukausi muutaman kerran, kun tapaa johtoryhmäni kanssa saman pöydän ääressä, niin joka kerta me rakennetaan uutta ymmärrystä erilaisten ilmiöiden ympärille. Ja jos mä mietin kaikkea sitä, mitä esimerkiksi Petri äsken kertoi, niin mä voin kyllä vahvistaa sen, että sivistyksen ja soteen ja näiden ilmiöiden ympärillä, kun itseni kanssa olen käynyt vilkkaita keskusteluja tässä näiden eri toimijoiden osalta, niin tehtävä on tosi vaikea. Et jo siinä kuntakentässä tämä itseohjautuvuuden ja uudenlaisten niin kuin ilmiöiden käsittäminen niin, että lähdetään sieltä lapsesta ja nuoresta kesken, niin se on tosi vaikeaa. Ja miten valtavan paljon se kompleksisuus lisääntyy, kun mennään vielä niin kuin maakuntaa, valtiotasolle, että ei me minkään helpon asian äärellä kyllä ole. Se on hyvä, että sanoit tämä. Ajattelinkin, että voitaisiin kohta sitten mennä niin kuin tähän käytännön tai näihin just meitä kaikkia tässä salissa koskettaviin kysymyksiin, just miten lasten ja perheiden palveluissa tämä johtaminen tehdään, miten se yhteinen suunta varmistetaan ja on järjestäjät ja tuotanto ja kaikkia näitä kysymyksiä. Mutta vielä hetki, jos ollaan tässä isossa kuvassa, mitä äsken kuultiin, mihin kaikki on menossa, niin Terhi, sinun ajatukset siitä, että onko niistä joku pallukka, joka nousee erityisesti sinun työssä eniten esille, vai mihin kiinnität sinun huomioon? Niin mä voisin näyttää nyt ne pari kuvaa. No niin, mahtavaa. Aina. Kiitos aina oikein paljon. Puhua. Tai siis tehdä myös kalvoja tähän keskusteluun, jos halusin. Niin, se tuli tuossa vähän myöhemmin, että mä tänä aamuna sitten poimin 2 kalvoa. Eli tavallaan se, mitä tuossa Petrin esityksessä tuli selville, niin kuin tämä ilmiöt ja sitten tämä meidän järjestelmä, eli hallinnot ja ministeriöt. Ja tämä on tuttu kolmio, jota Kuntaliitto käyttää tässä keskustelussa, jossa niin kuin kuvataan tätä uutta kuviota, jossa kunnat ja maakunnat ovat itsehallinnollisia alueita ja toimijoita. Ja sitten tässä kuvassa on monenlaisia asioita, mutta nyt kiinnitän huomiota tähän ministeriöiden rooliin suhteessa maakuntiin ja kuntiin. Et jos puhutaan sivistyksen ja soten asioista, kun me puhutaan LAPE-asioista, niin tällä hetkellähän niin kuin sekä STM että OKM ohjaa niin kuin kuntia molemmat, kun kunnat vastaa näistä toiminnoista. Tulevaisuudessa, jos tämä maakuntauudistus toteutuu, niin STM ohjaa maakuntia.
Eli se STM:n yhteys on sinne maakuntiin ja OKM, jolla on niin kuin sivistysasiat vastuullaan, niin se ohjaus kohdistuu kuntiin. Ja tämä ei tee tätä asiaa niin kuin yhtään helpommaksi, että nyt pitää sitten näitä lasten ja perheiden palveluita johtaa niin kuin yhdessä ja miettiä yhdessä, kun ministeriöt on niin kuin eri hallinnon ohjaukset tai ohjaavat eri tavalla. Ja jos tuolla ylätasolla ei ole sitä yhteistyötä, niin voi olla, että tulee jotain törmäyksiä. Ja VM on tietysti tärkeä toimija tässä, koska VM:stä tulee sitä rahaa. Sitten taas maakunnat ja kunnathan voi mennä ohi ministeriöidenkin ja tehdä niin kuin sitä yhteistyötä ilman, että välittävät siitä, että kuka ohjaa. Tuossa oli, että näistä hierarkioista ja näistä näytän siitä huolimatta tämän kuvan, koska kyllä tällainen toiminta, jossa niin kuin on kaksi itsehallinnollista aluetta, niin tarvitsee jonkinlaisen rakenteen siihen yhteistyöhön tai yhteistoimintaan. Se ei synny ilman rakenteita. Siellä voi olla, että se organisaatio sitten toimii tämmöisenä hajautettuna ja verkostoina, mutta tarvitaan joku rakenne. Ja sitä rakennetta tarvitaan hyvin eri tasoilla. Et jos ollaan tuolla asiakkaan tasolla tuolla alhaalla, niin se on ihan eri näkökulma kuin jos puhutaan maakuntavaltuustosta tai kunnanvaltuustosta, minkälaisia asioita ne tässä yhteistyössä käsittelevät. Eli nämä oli ne kuvat. Eli mun mielestä tilanne on niin kuin haastava, mutta miksei myös niin kuin anna mahdollisuuksia. Mutta se, kun meillä tällä hetkelläkin niin kuin sote- ja sivistyspuolella ei kaikki toimi hyvin, niin pahaa pelkään, että tulevaisuudessa voi olla vielä suurempia haasteita. Jaa, no niin, haasteet on tehty voitettaviksi. Mutta otetaan yksi kommentti ennen kuin mennään vaikka haastekierros. Jokainen saa nimetä suurimman haasteen, mutta Petriltä tässä on kuultu, että rakenteita kuitenkin tarvitaan. Ja sanotko vielä, että ehkä tälle sosiaali- ja terveys- ja opetustoimisektorille niin itseohjautuvuus, johtaminen, että et varmaan tarkoittanut sitä, että ei nyt mitään rakenteita olisi. Tarvitaan rakenteita, mutta ei tämmöisiä formaaleja organisaatiorakenteita niinkään. Tarvitaan kahden tyyppisiä rakenteita. Ensimmäiseksi tarvitaan arvorakenteita, joihin viittasin jo, ja sitten toisaalla tarvitaan semanttisia rakenteita. Ja tällä semantiikalla tarkoitan, mä kerron ihan lyhyen esimerkin, jos sallit, niin yhdestä johtamiskoulutustilanteesta, missä kouluttaja, joka on valtakunnallisesti hyvin tunnettu, avasi tilanteen aika hyvin. Hän aloitti kysymällä, että kuinka moni osaa ranskaa. No silloin nousi, niin siinä oli 30 ihmistä, niin 10 kättä. Kuinka moni osaa englantia? No silloin melkein kaikki nosti käteen sellaista. Kuinka moni osaa ruotsia? No joo, joitakin käsiä nousi. Kuinka moni osaa ihmistä? Silloin alkoi kaikki katsoa toisiaan. Eli tarkoittaa siis sitä, että tämä nyt on vielä kerran siihen strategiaan, että kun kirjoitetaan strategiaa, koska se on yksi juuri tälle itseohjautuvuudelle, niin se kannattaa ehkä kirjoittaa juuri sillä tavalla, että ihmiset ymmärtää. Ja mainostan tämmöistä www.65-sanaa. Tämä on siis suoraan Juhana Torkin puhevaltakirjoittajan vinkki. Hän väittää, että 65 sanalla pystytään tulemaan toimeen ihan missä asiassa tahansa. Että se on tämän vink-vink-osasto. Hyvä, kun kerroit tänään ja hyvä tarina. Tarinat jää aina mieleen. Sano vaan Terhi. Niin, tuossa tuli mieleen, että tarvitaanko minkälaisia rakenteita, formaaleja tai ei-formaaleja, mutta se mitä niin kuin tarvitaan niin on vuorovaikutus, keskustelu, dialogi, että usein sitten kuitenkin täällä julkisella sektorilla, niin mihin Sirkkukin tuossa viittasi, niin jollakin on valta ja jollakin on rahat. Ja jos ei riittävästi käydä vuoropuheluja ja keskustella siitä yhteisistä tavoitteista ja niistä yhteisistä asioista, niin sit ruvetaan puhumaan siitä, että kello on valta ja kello on rahat. Katri. Joo, musta on niin kuin helppo hyväksyä kaikki, mitä Petri sanoo, suorastaan ihastua niihin ajatuksiin. Mutta ehkä se haaste onkin siinä, että jos me sitten ihan oikeasti ajatellaan sitä, että missä me ollaan nyt. Meillä on niin kuin hetken päästä mahdollisesti maakunnat ja meillä on erilliset rahat, erillinen päätöksenteko.
meillä on vielä ratkaisematta, että miten sitä yhteistä tahtotilaa synnytetään, miten sitä yhteistä strategiaa ja ikään kuin sitä tulevaisuuden kuvaa tehdään. Sekin on vielä niin kuin ratkomatta. Niin tästä tilanteesta sinne mahdollisesti siihen tavoiteltavaan niin kuin tilanteeseen on valtavan pitkä matka. Ja kun mä oon harjoitellut sitä yhden kunnan sisällä, niin mä tiedän, että tässä on niin kuin tosi paljon hommaa ennen kuin me saadaan tämä valmiiksi. Sirkku ja sitten Andreas. Mä tartun tuohon vuorovaikutus ja siitä lähteneeseen niin kuin ajatusjuoksuun, että vuorovaikutus kuitenkin on ehkä sellainen sana, joka nimenomaan vaatii ihmisen. Siis ihmiset on vuorovaikutuksessa siinä ainakin, miten minä ajattelin, että siihen liittyy myös niin kuin luottamus ja lämpö ja välillä ehkä vähän niin kuin ärtymys ja viha ja epäluulo ja tämän tyyppiset. Tämä ehkä näkyy tämmöisessä hallinnon suunnittelussa, että on niin kuin valtava huoli, häviääkö kasvot, häviääkö ihmiset, häviääkö kansalaiselta ymmärrys, kuka on minun, vaikkapa se työntekijä, joka kulkee rinnalla, häviääkö kunnalta yhteistyökumppani maakunnassa, siis kenen kanssa kunnan virkatyön toimijat ovat yhteydessä, häviääkö päättäjiltä ylipäänsä kasvot, kuka taas sitten niin kuin on oikeasti vastuussa jostakin asiasta. Ja tämä niin kuin ehkä näkyy sitten tämän vuorovaikutuksen vastapainona, että apua kenen kanssa, kuka on semmoinen niin kuin inhimillinen vuorovaikutuskohde. Meilläkin laaja maakunta, häviääkö kaikki keskuskaupunkiin, jolloin niitä ei enää sitten kukaan enää tiedä, että kuka missäkin olisi oikea yhdyshenkilö. Tällaisia huoleaiheita. Joo, niinpä, on huoleaiheita. No, kysymys kuuluu Johtamisen, anteeksi, Andreas, sulla oli puheenvuoro, sori, että mä joo, hengin. Olisin vaan tuohon lisännyt siitä tuota arvoista ja tekemisestä, että on, kyllä meillä on Suomessa ihan toimiviakin kokeiluja, malleja siitä, millä tavalla lapsia ja perhepalveluita voidaan johtaa yhteisesti. Kyllä niitä kokeiluja on ihan maakuntatasollakin. Ei se ihan niin toivotonta ole, se kuilu on näin niin kuin hallinnollisella tasolla aika helppokin toteuttaa. Mutta sitten, että miten se käytännön tasolla tapahtuu, miten se ikään kuin tapahtuu, se hyvä yhteensovitettu johtaminen eri sektoreissa, sosiaalipuolella, terveydenhuollolla ja niin edespäin, miten se ikään kuin heijastuu siellä ihmisen arkeen, niin sen toimintakulttuurin muodostumisessa menee pitkään, 50 vuotta. Todella ilahtunut Petri esityksestä, kun hän kertoi kaikkea sitä, mitä itse johtajana on joutunut miettimään, että miten tämä ikään kuin käytännössä näkyisi. Ja itse olen vahvasti tällaisen fraktaalijohtamisen ja itseohjautumisen kannattaja, mutta kokemus, arkikokemus kertoo, että kyllä välillä on hyvä olla ohjaavampaakin johtamista. Varsinkin näin muutostilanteessa, kun meille kaikille ja itselläkään ei ole täysin selvää, että minkälaiseen maailmaan me ollaan menossa. Mikä on se meidän hallinnollinen ympäristö, missä me toimitaan. Ja mikä on, näin niin kuin sanotaan nyt, että maakunnallisessa soteessa nyt vielä on toistaiseksi tämä järjestäminen ja tuottaminen samassa organisaatiossa, jos se sitten erotetaankin, niin miten se vaikuttaa siihen toimintaan ja palveluihin. No, tässä välissä voisikin kysyä tuohon liittyen Petriltä sitten, että kun toiminta, taas tämmöinen tyhmä sana, mutta toimintaympäristö on tämmöinen ameba, että se ja maalit liikkuu ja niin poispäin, niin onko tämä, niin mitä silloin johtamisella voidaan tehdä, että se luottamus pysyy ja toiminta pysyy aktiivisena? No, ison kysymyksen lyhyt vastaus. Ton voi purkaa niin kuin kolmesta näkökulmasta. Ensinnäkin se, että me ajatellaan strategian tekemisestä, tai meidän pitäisi oppia ajattelemaan toisella tavalla. Meillä on ehkä vallalla tämmöinen vanha kantanenkin ehkä ajatus vielä, että strategiaa tehdään nyt hektisesti, sitä ehkä päivitetään kerran vuodessa, tai pahimmassa tapauksessa kerran neljäs vuodessa. Mutta tämmöinen, jos ajattelee organisaatioteoriaa, miten se on kehittynyt viimeisen 10 vuoden aikana, niin siellä lähdetään ajatuksesta, että pitää olla strategista näkemyksellisyyttä johdossa, ketkä siellä nyt sitten onkin ja miten se määritellään koko ajan. Sitten se toinen kysymys on se,
että miten, mihin mä tuossa esityksessä viittasin, että jos me ollaan allokoitu, me ollaan laitettu rahaa tai osaamista johonkin kohtaan, niin meillä pitää olla kykyä muuttaa sitä painopistettä. Eli tavallaan siirtää, se on niinkin konkreettinen kysymys, budjettivuoden aikana siirretään rahaa paikasta ikään kuin toiseen. Ja se ei ole ihan helppoa, jos me ajatellaan, se on paljon helpompaa, väitän näin, järjestöissä ja yksityisellä puolella kuin julkisella puolella. Ja sitten se kolmas näkökulma, mikä on kiinnostava, on se, että joo, samaa mieltä, että pitää olla tämmöisiä formaalejakin rakenteita, mutta miten se johtaminen tehdään siellä johtamisen tavallaan ylimmällä tasolla kollektiivina? Millainen on johdon yhtenäisyys? Ja se edellyttää yhteen kasvamista, yhteisiä ajatuksia, paljon yhdessäoloa. Että siis se, että kaikki me kootaan mahdollisimman erilaisia ihmisiä yhteen paikkaan, se on yksi näkökulma, mutta kyllä heidän pitäisi olla myöskin, heillä pitäisi olla sama käsitys siitä, että mihin edetään. Tämä on pitkä vastaus. Vähän liian... se oli hyvä, koska tämä on myös tämä on hankala kysymys, mutta tätä varmaan väitän, että kyllä monissa paikoissa pohditaan. Andreas. Minusta tuli tänne arvojen puolesta puhuja, mutta juuri tuohon lisäisin, että se yhteinen johtaminen edellyttää hyvin vahvasti sitä arvokeskustelua. Meillä esimerkiksi meidän perheiden palvelujen toimialueella Keski-Pohjanmaalla käydään oikeastaan jokaisessa johtoryhmäkokouksessa 2 viikon välein. Ja se ikään kuin edistää merkittävällä tavalla sitä esimiestason yhteistä näkemystä siitä, mihin ollaan menossa. Toki näin toivon, että se myös sitten välittyy ja on se niin kuin käytännön kautta nähty, että kyllä se välittyy sitten hallinnon portailla alaskin päin. Mutta se arvokeskustelu aikana, kun me meidän maakunnallista sotea perustettiin, niin me käytimme hyvin runsaasti aikaa keskusteluun. Toki nyt mistä meillä te puhuitte? Me puhuimme siitä, että mikä on ihmisarvoista lapsi- ja perhepalvelua, mitä me pyrimme toteuttamaan, kun haluamme toteuttaa lapsi- ja perhelähtöisiä palveluja. Ja kyllä siinä niin nopeasti asiakas. Entä jos ihmiset vaihtuu ja hehän tuovat omat arvot mukana, eivätkä ole käyneet sitä keskustelua, niin kantaako tuo myös niiden tilanteiden yli? Meillä on ihmisiä vaihtunut ja kyllä me olemme aina, tämmöinen jatkuva arvokeskustelu on siitä hyvä, että löydämme ne yhteiset arvot sitten. Ei nyt ehkä ihan joka kokouksessa, mutta kuitenkin jatkuva arvokeskustelu siinä mielessä on hyödyllistä, että se yhteinen tekeminen tulee tutuksi kaikille. Toki uusia ajatuksia, on hyvä pitää avoin keskustelukulttuuri, ottaa uusia ajatuksia jatkuvasti vastaan. Että se on myös ymmärrän. Hirvittävän tärkeää. Sirkku, Terhi ja Katri, te kaikki toitte esille niin kuin näitä todella tärkeitä huolia, jotka varmasti niin kuin, jokainen tietää. Niin nyt kysymys kuuluu, että miten te näette, että johtamisella voidaan niihin tehdä toimenpiteitä, jotka purevat niihin asioihin? Aloita vaan. Joo, jos mä aloitan. Tuossa oli puheen Petrillä yksi se, oliko kohta 7, että epäonnistutaan ja sitten opitaan. Niin siitä ehkä vielä jatkona voisi myöskin uuden tyyppisen johtamisen niin kuin, jotenkin oleellisena olemuksena olla sellainen, että jatkuvasti myös mietittäisiin, mistä luovutaan. Me hirveän helposti haetaan keinoja tehdä jotenkin niin kuin uutta ja näin, mutta se tahtoo tulla vähän niin kuin tortta po tortta ja jäädä niin kuin vanhat käytännöt, rutiinit, analyysit, johtoryhmätyöskentely tai muu vastaava. Ja sitten on erikseen tämmöistä niin kuin, vähän niin kuin uuden tyyppistä kehittämisideaa tai muuta. Et me vähän jäädään niin kuin kaikki vanha ja sen päälle nyt sitten tehdään jotain uutta. Että sellainen niin kuin luopumisen kyky johtajilla johtajuudesta tai sen elementeistä saati sen jakaminen, sehän on kauhean pelottavaa, että nyt sitten joku muukin tulee johtamaan tätä jotenkin näin. Mutta sitten ehkä myöskin, niin kun, jos nyt käytetään sanamuotoa alaiset, alempi koko organisaatio, saattaa odottaa, että se kaikki vanha on, että tulee ohjeet, että miten toimitaan tilanteessa tiistaina ja miten keskiviikkona, jos ei ohje, että me ei osata toimia miten. Ja toisaalta odotetaan hyvinkin osallistavaa. Tai sitten niin kuin tämmöistä jaettua kehittävää johtajuutta. Et luopuminen myös niistä odotuksista, mitä me ollaan niin kuin vuosikymmenet kerätty, varsinkin julkisessa organisaatiossa, johtajuuteen ja alaisuuteen nähden.
Tämä on varmasti kysymys kanssa, joka on iso tämä, että luopua vanhasta toimintakulttuurista samalla, kun tehdään jotakin muuta. Jos joku tietää tähän toimivan reseptin, niin minä tiedän, että tälle viisaudelle on kysyntää kovasti. Ole hyvä. Mä nostaisin esiin ton, minkä Petri toi tuossa esityksessä, että on katsottava maailmaa uudella tavalla, ei menneen läpi. Ja tunnistan sen vaikeuden mielestäni sekä niin kuin kaikissa esimiestyötä tekevissä ihmisissä. Että on hirveän helppo jotenkin tarkastella siitä käsin asioita, mikä siinä itsellä on ollut ja mistä on kokemus. Mutta se, että pystyy nousemaan sen yläpuolelle ja niin kuin näkemään kokonaisuuksia. Ja kyllä, niin kuin, kyllä varmaan ihan jokaisen meistä, joka tekee lasten ja nuorten parissa johtamistyötä, niin se semmoinen niin kuin oma kasvaminen ja oppiminen on yksi niin kuin isoimpia asioita. Se, että et oppii niin kuin tarkastelemaan kokonaisuuksia, oppii näkemään, harjoittelee sitä, että näkee kokonaisuuksia. Ja sitten jossain meidän palaverissa tuossa hetki sitten tokasin, että ei mikään laki kiellä sydämellä johtamista. Puhuttiin jälleen kerran jostain salassapitovelvollisuuksista ja muista sellaisista. Ja niin kuin se inhimillisyys ja niin kuin sydämellä johtaminen ja kokonaisuuksien näkeminen, niin sitä varmaan vaaditaan ihan niin kuin itseltäni ja kaikilta muilta. Ja kyllä sitten ihan sit taas toisaalta konkreettisena tekona niin nostaisin esiin sen, että et yritettäisiin viedä päätöksentekoa mahdollisimman lähelle asiakasta. Ja ainakin meillä Lohjalla niin yritetään kehittää toimintamalleja siihen suuntaan, että puhutaan sitten resursseista tai euroista tai toimenpiteistä tai muista, niin se päätöksenteko tapahtuu siellä, missä tunnistetaan lasten ja perheiden tarpeet parhaiten. Esteri. Niin. Oli mun mielestä aika vaikea kysymys, että jos meillä olisi se ratkaisu. Tästä tuli hyviä, kyllä niin kuin voin allekirjoittaa, mitä Katri ja Sirkkukin sanoi, mutta mun mielestä tämä on, niin kuin, että mitä niin kuin se hyvä johtajuus tässä on ja mitä johtamisella tehdään. Että mä uskon, että siellä paikallisella tasolla niin kuin kuntien ja maakuntien välillä, niin sieltä löydetään niin kuin se yhteinen sävel ja vuoropuhelulla ja yhteisellä keskustelulla, että on riittävästi aikaa siihen yhteiseen keskusteluun, mistä Andreas puhuu. Eli voidaan niin kuin sitoutua sitten niihin yhteisiin tavoitteisiin. Että paikallisella tasolla mä uskon, että siinä onnistutaan, mutta tietysti tämä politiikka on tämmöistä hyvin lyhytjänteistä nykypäivänä ja 4 vuoden syklikin on jo aika pitkä nykyisessä politiikassa, että jotenkin tuntuu, että tulee vielä niin kuin lyhyemmällä syklillä ja tulee äkkiä muutoksia. Sitten siellä paikallisella tasolla on kauhean vaikea sitten taas hypätä niin kuin uuteen kelkkaan. Mä puhun ehkä nyt enemmän tuolta niin kuin opetus- ja sivistyspuolelta, että jotenkin muutokset tapahtuu nopeasti ja äkkiä pitäisi saada tuloksia. Mutta kyllä mä uskon, että tämä johtaminen, että tavallaan pitää niin kuin lähteä siitä, että hyväksyy sen muutoksen, mikä on niin kuin tullut. Että ei mikään, kukaan johtaja voi johtaa mitään muutosta tai olla tekemässä sitä muutosta, jos ei niin kuin hyväksy, että muutos on tapahtunut. Ja vasta sen jälkeen voi lähteä myös sitä omaa organisaatiota johtamaan yhdessä muiden kanssa. Ja jos on ollut riittävästi aikaa yhteiseen keskusteluun, tiedetään mitä yhteisesti tavoitellaan, mitkä on niin kuin ne meidän päälähtökohdat, niin silloin se itseohjautuvuuskin alkaa toimia. Mutta ei organisaatio voi olla itseohjautuva, jos ei ensin tiedetä ja riittävästi ole keskusteltu siitä, että mikä on se meidän yhteinen päämäärä. Hyvin sanottu. Toivon, että teillä olisi, jos vaan tulisi mieleen jotakin esimerkkiä, kysymystä, kommenttia tai tällaista, että kysyn vielä ainakin Petriltä tässä kysymyksiä, Andreas pyysi puheenvuoroa, mutta sitten toivon, että jos vaan on mitään mielessä, niin nyt on se tilaisuus, kun kannattaa käyttää sitä hyväksi. Mutta Petri, voinko kysyä sinulta? Kysy ihmeessä. Minua kiinnostaa kovasti ainakin tämä vanha toimintakulttuuri ja uusi. Ja sitten se, että onko sulla mielessä jotakin, että millä keinoilla voisi lähteä johtajuudella purkamaan
niitä tämmöisiä tosi isoja huolia, niin kuin tässä on maakunta ja kunta, siellä on rahat menee sekaisin ja yksi järjestää ja toinen tekee, että tämmöisiä niin kuin tosi isoja kysymyksiä, jotka näkyy just siellä johtajan pöydällä. No mä koitan nyt puhua sitä, mistä äsken sanoin, eli en puhu mitään munkkilatinaa, vaan puhun ihmistä. Eli mä puhun sen sanoiksi tämän ajatuksen näin, että johtamista voi parantaa, siihen voi kouluttaa ihmisiä. Ja mä oon itse ehkä kaikkein eniten, jos sallit tämmöisen analogian, oppinut siitä, mulla on kaksi nuorinta lasta asuu kotona. Toinen täyttää, Ariel Prinsessa täyttää 5 ja jalkapalloilija täyttää 15. Ja meillä on tämmöinen teiniluolan ongelma ollut kotona, jos joku ehkä tietää, mistä puhun, niin jonne ei oikein uskalla mennä ja se on vähän semmoinen salaperäinen paikka ja sieltä voi saada vastaukseksi ihan mitä tahansa. Niin mä oon tässä oikeastaan eniten 2 vuoden aikana yrittänyt oppia johtamisesta. Mä oon todennut, että siinäkin positiivinen kannustaminen, ehkä esimerkin näyttäminen ja tämmöinen, niin kuin, se ei ole siis lahjontaa eikä uhkausta, vaan ehkä vähän syvällisempää tämmöistä motivointia, niin se tuottaa yllättävän hyvin tuloksia. Ja suosittelisin tämän idean skaalaamista myöskin sote-maku-uudistukseen, että ihmisiä voi, niin kuin, kun lähestyy toisella tavalla, niin saada tekemään toisella tavalla, miten he on aikaisemmin, tai tässä tapauksessa ei ole mitään tapahtunut, että lähinnä sitä on seurannut. Ja nykyään tällä hetkellä, jos varmemmaksi vakuudeksi voi tässä avautua, niin mä oon siis luvan kysynyt tältä jalkapalloilijalta, että saako tätä esimerkkiä käyttää julkisesti. Hän sanoi, että joo. Niin nykyään me todistetaan maailman 7. ihmettä joka päivä, oikeastaan joka viikko, kerran viikossa imuri kädessä. Tämä oli mun vastaus. Hienoa, hyvä vastaus. Andreas, ensin. Joo. Joo, mä lisäisin tuohon vielä, mitä Sirkku sanoi siitä johtajista, niin mä itse pidän tärkeänä, olen pitänyt tärkeänä, että mä oon vaan lastenlääkäri, tulen erikoissairaanhoidon maailmasta. Olen ollut lastenlääkäri 10 vuotta, mutta viimeiset 5 vuotta sitten hiljalleen ajautunut tällaisen lapsi- ja perhepalveluiden piiriin, mikä ei ole puhdasta erikoissairaanhoitoa. Tämä on ollut minulle hyvin vieras maailma, mutta hyvin, hyvin rikas retki. Tässä on oppinut matkan varrella myöntämään sen, mitä ei tiedä. Ja se on johtajalle hirvittävän tärkeää. Se, että ymmärtää, mitä ei tiedä. Ja osaa arvostaa eri professioiden ja ammattilaisten asiantuntemusta ja näkökulmia. Ja sitä kautta käydä sitä dialogia myös. Toinen asia, mitä niin kuin olen sillä tavalla nuori, niin kuin me kaikki tässä virka-ajalta, niin että en ole mitään muuta nähnytkään sote-puolella kuin muutosjohtamista ja jäin miettimään, että onkohan sellaista muuta kuin muutosjohtamista. Ja sitten siinä muutosjohtamisessa jaksaminen, miten ne omat alaiset, miten se oma johtoryhmä, miten itse jaksaa tätä jatkuvaa muutosjohtamista, se välillä mietityttää se niin kuin työhyvinvointikin tässä asiassa. Jatkuvasti pitäisi olla jotain mahtavaa kerrottavaa näissä paneeleissakin. Kyllä tämä on ollut ihan, täytyy myös olla itselleen armelias ja armollinen. Tämä on ollut riittävän hienoa. Tämä on ollut tosi hienoa. Terhi, sinä pyysit puheenvuoron. Niin, lyhyesti vaan tuossa, kun ajatukset koko ajan niin kuin myllää päässä, kun tässä tulee niin monenlaisia virikkeitä, niin tavallaan me puhutaan nyt tästä, me jotka täällä ollaan, niin me puhutaan tästä operatiivisesta johtamisesta. Ja se on ihan toista sitten kuin se poliittinen johtaminen. Aina julkisessa organisaatiossa on niin kuin poliittinen johtajuus siellä taustalla. Ja silloin niin kuin sen operatiivinen johtajakin joutuu niin kuin sit taipumaan siihen ja miettimään, että miten mä vien näitä asioita eteenpäin. Ja jos myös sitten sen niin kuin poliittisen johdon ja sen operatiivisen johdon välinen vuorovaikutus on riittävä, niin silloin voidaan saada vielä parempia tuloksia aikaan. Mutta mä oon kyllä sitä mieltä, että ei mitään muuta johtamista nykypäivänä olekaan kuin muutoksen johtamista. Kyllä maailma muuttuu niin nopeasti, toimintaympäristö muuttuu niin nopeasti, että kyllä johtajalla pitää olla niin kuin kyky ja valmius katsoa eteenpäin ja vähän kauemmas eteenpäin ja viedä sitä muutosta sitten omilla kyvyillä ja omalla osaamisella eteenpäin. Hyvä. Hei, ainakin yksi kysymys on tulossa ja toivon, ja toinenkin. Hienoa, tämä on kuin bingo. Missä oli ensimmäinen? Tässä eturivissä ja sitten toinen siellä. Voidaan vaikka, kuunnellaan vähän, että voisiko ne ottaa vaikka peräkkäin, mutta katsotaan. Ja mä olen Lea Pulkkinen ja olen erittäin ilahtunut monista asioista, joissa tänä aamuna kuullut.
Petri Virtasen esitys avasi hyvin uudenlaisia näkökulmia johtamiseen ja erityisesti perinteistä fraktaalijohtamisen käsitteestä. Olen sitä itse yrittänyt yliopistossa toteuttaa pyrkimällä luomaan monitieteistä perhetutkimuskeskusta tai Agora-centeriä. Ja kaikki nämä niin tahtovat kaatua tai ovat kaatuneet siihen, että fraktaalijohtamista ei ymmärretä, että ihmisillä on positioita joissakin rooleissa eri puolilla yliopistoa, mutta he voivat yhdessä toteuttaa sitten jotakin tiettyä ohjelmaa. Ja se suurin vastoinkäyminen ja syy, miksi nämä murenee, on se, että rahoitusmallit ovat sellaisia, että ne kanavoidaan niihin perusyksiköihin ja tällaiselle fraktaalille ei pystytä antamaan mitään rahoitusta. Nämä yksiköt ovat keskenään kilpailuasemassa. Se taas johtuu OKM:n tällaisesta tulosvastuumäärittelytavasta, joka ei katso niin kuin yliopistoa kokonaisuutena. Tai se säteilee se tulosvastuumalli sitten sinne organisaatioon. Joka tapauksessa tässä on näitä vanhoja rakenteita. Ja en tunne tätä kuntapuolta niin hyvin, että saisin arvioida sitä, kuinka paljon nämä rahoituskäytänteet hankaloittavat fraktaalimallin toteuttamista silloin, kun monilla toimialueilla pitäisi ottaa tämä lapsen etu huomioon ja ajatella näitä lapsivaikutuksia ja toimia lasten hyväksi. Joka tapauksessa se keskustelu, mitä tässä on käyty ja Lapen puitteissa on käyty, se on niin kuin viittaa tähän pyramidimallin ylösalaisen kääntämiseen. Eli että lapset ja perheet, ne ovat niitä, joiden varassa tämä yhteiskunta elää, ja heitä varten on sitten näitä eri rakenteita. On lähirakenteita ja on sitten niitä syvärakenteita, ja siellä syvärakenteen pohjalla on se johtaja, joka sitten yrittää kannatella näitä toimintoja. Et meillä on tämä rasite, me ajatellaan sitä niin kuin hierarkia toisinpäin, että ne toimijat, on ne sitten opiskelijoita tai on ne näitä lapsia ja perheitä, että ne on siellä pohjalla ja ne rämpii siellä sitten pyramidin alla. Et tässä on tavattoman hienoja ajatuksia, mutta ei yhtäkkiä toteutuvia. Kiitos. Todella tärkeä puheenvuoro. Petri, ainakin nyökkäilit siinä kovasti, että tunnistat tämän. Niin just, hyvä. Sitten toinen. Olkaa hyvä. Kiitos. Lähinnä kommenttina. Mä oon Pirkko Selin-Grönlund Kureliitosta. Eli olen täällä nyt toista päivää tämmöisen kieli- ja kulttuuriryhmän mandaatilla ja toisaalta vammaisjärjestöjen mandaatilla. Ja haluaisin kyllä rohkaista kaikkia ottamaan huomioon niitä asiakkaiden kokemuksia, kutsumaan ihmisiä mukaan. Tässä LAPE-ohjelmassa kauhean paljon järjestöjen ihmisiä ei ainakaan täällä paikalla ole, toivottavasti striimauksen takana. Tähän on myös olemassa tietynlainen uusi sääntö. Täällä puhuttiin, että vanhat säännöt eivät enää päde, ja meidän pitäisi muistaa kaikki ne uudetkin säännöt, joita on jo tullut tai joita on tulossa. Täällä ilmastonmuutosta ei oltu mainittu, mutta ei ole eilisenkään päivän aikana juuri puhuttu siitä, että lasten oikeuksien sopimus ei itse asiassa riitä, kun puhutaan vammaisten lasten tilanteesta. Nämä lapset ja perheet tarvitsee, he tulee kalliiksi, jos siellä varhaisessa vaiheessa ei kuulla aidosti. Tähän meillä on lapsen oikeuksien sopimuksen rinnalle pakko ollut vielä sitten YK:n kautta laatia tämä YK:n vammaisten henkilöiden oikeuksia koskeva yleissopimus, joka myös edellyttää, aivan, että vammaiset osallistetaan siihen, mikä koskee heitä itseään. Yhdenvertaisuus. Eli tämä yhdenvertaisuus rohkeasti siihen mukaan.
Järjestöissä on tietoa, järjestöissä on taitoa. Me ollaan lähellä lasta, me ollaan lähellä perhettä. Ja viime viikolla opin, että järjestöjen tulee olla ylpeitä siitä ohittamattomasta asiantuntijuudesta, jota niissä kyllä joskus varmasti löytyy. Mutta tarjoamme yhteistyön kättä. Siihen varmasti tartutaan. Ja mä ehdottaisin, että jos Terhi voisi vaikka Kuntaliiton puolesta tätä ihan lyhyesti kommentoida. Eli tämä huolihan varsinkin koskee kunnissa, kun tehdään kuntalaisia koskevia, vaikka vammaiset tarvitsee niin kuin erityistä huomiota palveluissa. Ja monesti se kuuleminen on vähäistä. Et siinä vähän niin kuin ihminen joutuu itse soittamaan ja tarjoamaan, että oletteko nyt ottanut huomioon meidän nyt lähtien esteettömyydestä tai muista asioista, eikä niin päin, että kunnalta soitettaisiin ja kysyttäisiin ja otettaisiin näihin toimielimiin mukaan, niin onko tätä keskustelua nyt Kuntaliitossa käyty, että mitä tälle voisi tehdä, ja varsinkin niin kuin Lapeen liittyen? No, en osaa sanoa, onko juuri nyt sitä keskustelua käyty, mutta ilman muuta täytyy niin kuin huolehtia siitä, että kuullaan kaikkia osapuolia ja riittävästi ja ajoissa. Ja laajasti. Ja kyllä mun mielestä nyt tässä päätöksenteossa ylipäätään kuntapuolella on parannettu toimintaa, mutta aina on parantamisen varaa ja sitä ei voi niin kuin liikaa korostaa, että kuullaan. Kyllä meiltä ainakin niin kuin sivistyspuolelta varmaan niin kuin vammaistenkin asioista, mutta myös ihan näistä perusasioista, kun puhutaan vaikka koulun lakkauttamisesta tai muusta, niin kyllä meille tulee paljon kyselyjä siitä, että onko tässä nyt toimittu oikein ja miten pitäisi kuulla. Ja joka kerta me yritetään huomauttaa, että jos teette tällaisia päätöksiä tai olette suunnittelemassa, niin aina se kuuleminen ja osallisuus on erittäin tärkeää. Että kyllä se varmaan monella tapaa nousee aina keskusteluun. Mm. Joo, ole hyvä. Mukava, kun nousi tämä sana yhdenvertaisuus esiin, ja minusta tässä itseni mielestä LAPE-hankkeessa on ollut se hieno, että yhdenvertaisuus ei tarkoita sitä, että kaikille sama, vaan että nimenomaan katsotaan, että mitä kukin perhe ja lapsi tarvitsee, ja sitten räätälöidä. Ja tämä ehkä sitten tämä niin kuin yhdenvertaisuuden käsitteen niin kuin ongelmatiikka tulee tähän johtamiseenkin myös, että siis kaikkiin tilanteisiin, kaikille johtajille ja kaikille alaisille ei aina ihan samantyyppinen johtaminen ole paras. Mutta että ehkä linkki tämä yhdenvertainen johtaminenkin tarkoittaa jotain muuta kuin, että aina joka tilanteessa kaikkialla samanlainen. Hyvin, hyvin sanottu ja hyvä, että tämä tuli tosiaan esille. Kiitos kysymyksestä. Muita kysymyksiä ei näytä olevan. Ja hyvät keskustelijat, tässä on yritetty vähän puhua siitä, että mitä keinoja johtamisella on edistää tätä muutosta, että nämä palvelut, lasten ja perheiden palvelut menevät yhtenäiseen suuntaan ja kaikki nämä tavoitteet toteutuu, niin mä kiitän teitä tästä keskustelusta tosi paljon ja toivotan teille menestystä ja tsemppiä työhönne. Kiitos, annetaan teille kaikille vielä aplodit. Ja arvoisat LAPE-ihmiset, meillä on lounastauko, se kestää tunnin.